Hyvää aamupäivää kaikille. Voisiko salemenkari käydä pistämässä oven kiinni, että saadaan olla täällä rauhassa ja mehustella asioita, joista tänään kerrotaan. Eli tervetuloa Desukonin viimeiseen päivään. Tänään me ollaan Nooran kanssa puhumassa teille S-kankeista ja yritetään perehdyttää teidät S-kankein maailmaan. Jos joku ei tiedä tässä vaiheessa, mikä S-kankei on, ei huolta. Luennon lopussa tiedätte kyllä. Minä olen Hootipion Heidi Päivinen ja olen pitänyt aika paljon ohjelmaa Desukoneissa. S-kankei on mulle verrattain tuore aihe, mutta kiinnostuin tästä oman taishokausiluennon jälkeen viime kesädesussa. Ja sitten Nooran kanssa juteltiin, että voitaisiin pitää tämä yhdessä ja näin sitten kävi. Joo, hei, olen Norppu. Mä oon tosi pitkään halunnut pitää tästä aiheesta ohjelman, koska tämä on mulle aika tärkeä aihe. Ja mun mielestä ihmisten pitäisi sitten myös tietää enemmän tästä aiheesta, mutta eipä mulla muuta esittelyä tässä olekaan. Mennään asiaan. Ihan lyhennettynä, me puhutaan tosiaan tässä luennossa S-kankeista, eli tyttöjen romanttisista koulusuhteista, joiden osapuolena yleensä on kaksi neitoa, kuten täällä näkyy. Me myös käsitellään termiin kuuluvaa etymologiaa, ja puhutaan aika paljon termin historiasta, vaikuttajista, ilmiöstä itsestänsä ja siitä, miten S-kankei näkyy nykyisin animessa vai näkyykö lainkaan ja miten nykyinen maailma on sitten kehittynyt jo ehkä S-kankein ohi. Ja tosiaan toivottavasti luennon jälkeen te haluatte lähteä kotiin katsomaan piirrettyjä, jotka näillä kalvoilla tulee näkymään. Valitettavasti ei mainita piirrettyjen nimiä kalvoilla, koska mä en koskaan onnistu tekemään sitä hirveän nätisti, mutta me yritetään lukea ne, tai sanoa ne ainakin tässä ohjelman aikana läpi, ja voitte sitten yrittää ottaa vaikka kännykkään muistiin. Ja toivottavasti tosiaan nautitte ja opitte jotain uutta, koska ainakin mä opin paljon uutta, ja varmaan Norppukin. Me vähän spoilataan tässä jotain sarjoja, siis lähinnä semmosia ikivanhoja klassikoita, mutta ei mitään kauhean yksityiskohtaista juonin spoilaamista, että semmoista perushommaa, mutta käytännön syistä me ei oteta mitään kommentteja tai kysymyksiä, koska meillä on tässä aika paljon asiaa. Ja jonkun verran tässä on semmoisia homofobiaan liittyviä teemoja, että ajateltiin vaan kertoa etukäteen tämä asia. Yritetään pitää positiivisena, mutta valitettavasti aihepiiri on semmoinen vähän vaikea, niin varoituksen sana on ihan aiheellinen. Me aloitetaan määrittelemällä muutamia termejä. Meidän ohjelmaan verrataan akateeminen. Me ollaan käytetty aika paljon amerikkalaisia ja myös japanilaisia lähteitä, jotka liittyy tähän aiheeseen, joten koska akateemisuuteen kuuluu määrittely, aloitetaan sillä, mitä määrittely on. Ensimmäinen tosi tärkeä termi, joka liittyy S-kankei-hommiin, on termi shoujo, tyttö. Ja tässä shoujon kontekstissa S-kankeissa pitää ymmärtää se, että shoujo ei ole pelkästään tyttö, vaikka se Japanissa sitä tarkoittaakin, vaan se on iso demografia ja se on tavallaan mentaliteetti. Meidän ohjelma kertoo shoujoista, jotka on jo lukioikäisiä, joskus jopa vähän vanhempia, mutta nykyisin shoujolla tarkoitetaan yleensä vähän nuorempaa tyttöä, semmoista ehkä 13-vuotiaasta murrosikäistä tai esimurrosikäistä. Mutta S-kankeen kontekstissa shoujo on nimenomaan lukioikäinen tyttö, tai ehkä ihan vähän nuorempi. Shoujoudessa, tyttöydessä pitää ymmärtää tosi vahvasti se, että se on tosiaan mentaliteetti ja se on identiteetti, joka tytöille syntyy sen viihteen kautta, jota ne kuluttaa. Tämä on hirveän kiinnostava kuva, ihan ei niin kuin mun puhe käsittele tätä suoraan, mutta tässä näkyy, että niin kuin tyttöyteen kuuluu semmoinen shoujon kuva ja semmoinen oma yhteisö, jota tukee sitten tämmöisten lehtien ja ilmiöiden seuraaminen. Ja shoujous ei sinänsä mun mielestä edes ole niin kuin ikäsidonnaista, koska nainen, aikuinen nainenkin voi aina palata siihen omaan shoujon päiviinsä, koska hän pystyy kuitenkin muistelemaan sitä, että hänellä on joskus ollut se shoujon identiteetti. Esimerkkinä vaikka minä itse, mä en ole koskaan ollut tavallaan shoujo. Mä en kuulu tämmöiseen tyttömentaliteettiin millään tavalla, jonka takia se on mun mielestä hirveän kiinnostavaa tutkia asiaa perspektiivistä, joka on itselle täysin vieras. Ja kuten sanoin, niin mä oon oppinut hirveästi ohjelman aikana tästä aiheesta ja myös tyttöydestä.
Shoujo on aika japanilainen konsepti, mutta kyllä siellä on tosiaan paljon länsimaalaisiakin piirteitä, joista puhutaan tässä luennon aikana. Joo, ja sitten se itse S-kankei, eli S-suhteet, oli tämmöinen ennen toista maailmansotaa oikeasti olemassa ollut ilmiö, joka syntyi ja näkyi tyttökouluissa. Tälle lyhyesti kerrottuna ne oli tämmöisiä vanhempien ja nuorempien koulutyttöjen välisiä homoromanttisia, mutta kuitenkin platonisia suhteita, joiden yleisyys sit johti tämmöiseen omaan kirjallisuusgenreen, eli S-tarinoihin. Eli tämä S-kirjain näissä suhteissa viittaa siis sisaruuteen, eli sistaa-sanaan. Ja tämmöisiä vahvoja sisarmaisia suhteita on ollut aina maailmanlaajuisesti. Esimerkiksi Amerikassa tämmöinen lesbian until graduation-ilmiö siellä kollegeissa oli jossain vaiheessa. Ja tässä S-kankeissa on hirveän tärkeää ymmärtää, että näitä on harrastanut nimenomaan nämä shoujot, ja niistä on myös kirjoitettu shoujoille. Eli se koko genre oli osa tämmöisen määritellyn ryhmän maailmankuvaa, kunnes se ei sitä enää sitten ollutkaan, eikä sitä enää ollut olemassa. Me tosiaan puhutaan paljon S-kankeista. Voidaan puhua myös S-klassista, S-kurasusta ja S-suhteista. Puhutaan kuitenkin samasta asiasta. Eli jos siellä on S edessä, niin tarkoitetaan tämmöistä sisarusrakkautta, jossa kuitenkaan ei olla oikeasti sisaria. On myös tärkeää puhua vähän dosejaista, koska tämä on se, mihin noi S-suhteet on nykyisin ehkä mennyt. Dosejailla kuvaillaan ihan homoseksuaalisuutta Japanissa, tai kuvailtiin. Se on vähän vanhentunut termi, mutta... Anteeksi, mun släkki piippailee mun koneella, mä oon pahoillani siitä. Dosejailla kuvaillaan niin kuin semmoista vähän vakavampaa kahden naisen tai kahden miehen suhdetta. Ja näistä me puhutaan luennon loppuvaiheessa aika paljon. Tietenkin voisi puhua myös kahden miehen dosejaisuhteista, mutta nyt miehet ei tällä kertaa kiinnosta, niin puhutaan naisista. No niin, ja sitten jotta me ymmärrettäisiin tätä kulttuuritaustaa, jolle tämä koko S-suhteita täynnä oleva kirjallisuuskenttä on rakennettu, niin meidän pitää vähän ymmärtää sitä, että miten japanilainen seksuaalitutkimus on kehittynyt ja miten S-suhteet on olleet osa sitä. Eli tieteenalana tämmöinen seksologia sai alkunsa 1800-luvulla Saksassa, ja sitten se levisi aika nopeasti ympäri maailmaa, mukaan lukee Japaniin. Japanista oli suosittu tutkimuskohde ennen toista maailmansotaa, ja erityisesti tämä naisten välinen seksuaalinen kiinnostus ja sen harjoittaminen oli tärkeä osa tätä kiinnostusta. Richard von Krafft-Ebingin psykopatia seksuaalis käännettiin japaniksi vuonna 1894, ja tämä kirja muutti japanilaisen tavan tarkastella seksuaalisuutta. Et tässä homoseksuaalisuutta kuvailtiin semmoisena sukupuolen inversiolla, koska transsukupuolisuutta ei vielä ollut käsitteenä olemassa. Ja tässä niin kuin ajateltiin, että naisella olisi semmoinen maskuliininen sielu naisen kehossa, ja sitten se himoitsee se maskuliininen sielu muita naisia seksuaalisesti. Ja tämä johti sitten Japanissa määrittelyyn tämmöisestä normaalista ja epänormaalista naisten välisestä rakkaudesta. Juu. Mutta S-suhteethan on ollut aika semmoinen puhdas kenttä. Miesten välisiä homosuhteita on ollut Japanissa pidemmän aikaa. Samurai-luokassa oli ilmeisesti homosuhteita jonkun verran, en tiedä niistä hirveän paljon. Mutta S-suhteet sai huomiota mediassa 1911, kun kaksi koulutyttöä Niigatassa päätti tehdä kaksoisitsemurhan sen takia, että he eivät saaneet rakastaa toisiaan koulun jälkeen. Koska japanilainen koulu on 3-vuotinen kokemus ja osa pientä seishunia, niin sen pitää aina loppua, joten sitten nämä tytöt totesi, että koska he eivät halua olla erossa toisistansa, heidän on pakko sitten tappaa itsensä yhdessä. Yritetään pistää släkki kohta mutelle, pahoittelut tästä. Tosiaan kaksoisitsemurhia harrastettiin aika paljon Japanissa tuolla 1900-luvun alussa. Niitä pidettiin tämmöisen niin kuin romanttisen rakkauden huipentumana. Ja tosiaan tämä sitten surma herätti paljon huomiota mediassa, koska nämä tytöt oli yläluokkaisia ja niistä piti tulla hyviä äitejä ja vaimoja jollekin kunnialliselle miehille, mutta ne valitsi toisin. Joo, tässä kuvassa näkyy tuossa kaksoisitsemurhan jälkeen, sitä reviteltiin aika paljon mediassa. Kuvassa on tämmöisestä naisten uutislehti Fujo Shimbunista pätkä, että miten tätä naisten välistä seksuaalisuutta nyt sitten kuvailtiin. Eli S-suhteet muistutti enemmän sellaista heteroseksuaalien
kosiskelu- ja seurustelukuvioita kuin semmoiset tavalliset kaverisuhteet, joissa tytöillä on yksi tai kaksi parasta kaveria. Mutta ne kuitenkin erosi noista omesuhteista, joilla kuvattiin naisten välisiä seksuaalisia suhteita, eli siis niinku lesbosuhteita. Eli tämä ome kuvailtiin tämmöisen degeneroituneen pervoiluna ja sairautena, jossa tämä naisen keho on syntynyt maskuliininen persona tosiaan himoitsee niitä muita naisia seksuaalisella tasolla. Ja tätä pidettiin tautisena ja epänormaalina, mutta sitten tätä esua pidettiin sellaisena normaalina vaiheena, josta kasvetaan yli, kun koulusta valmistutaan. Ja tämän seksologian myötä tämä kategorisointi voimistui tosi paljon, ja erityisesti niin kuin tyttöjen välistä rakkautta pidettiin tosi puhtaana ja platonisena semmoisen ystävyytenä, joka luonnostaan syntyy sellaisessa homososiaalisessa ympäristössä, ja se on siksi harmitonta, että poikarakkauden ilmenemistä, vaikka niissä poikakouluissa kuvattiin enemmän silleen sodomiana, minkä takia jotkut kritisoivat, että eihän nyt niin kuin tätä poikarakkautta voi verrata tähän puhtaaseen tyttörakkauteen. Ja koska samaa sukupuolta olevien rakkauksien koettiin kuuluvan osaksi ihmisen elämää, niitä katsottiin silleen vähän sormien välistä. Esimerkiksi tuossa Shinsekai Yorissa, joka on hirveän hyvä anime piirretty, ei siis S-class piirretty, mutta kuitenkin niin kun käsitellään tämmöistä nuorten kouluelämää, kuvataan hirveän kivasti tämmöistä teini-ikäisten tyttöjen suhdetta, joka lopulta päättyy siihen, että toinen tyttö muistaakseni kuolee ja toinen tyttö menee naimisiin miehen kanssa, kuten asian pitääkin mennä. Ja tosiaan tämän jälkeen sitten kehitytään normaaliksi. Lähdetään käsittelemään nyt S-suhteita historian kautta. Meillä on tämmöinen katsaus Japanin viimeiseen 4 aikakauteen, eli Meijiin, Taishoon, Showaan ja Heiseihin. Reiivasta ei puhuta hirveän paljon, koska siitä on mennyt vasta vähän alle vuosi, joten siitä ei ole mitään sanottavaa. Mutta kuten ehkä ihmiset tietää, niin japanilainen korkeakulttuuri, kirjallisuuskulttuuri alkoi jo 1000-luvulla. Tässä on Murasaki Shikibuya, hänen naisrakastajansa, joka on yksi tulkinta tämmöisestä varhaisesta S-suhteesta tai lesbosuhteesta. Tämä on tietenkin teoria, että ei mitään todellisuuspohjaa, koska ei tiedetä Murasaki Shikibun oikeaa nimeä. Mutta halusin ottaa tämän kuvan, koska sopii hyvin tähän historiateemaan. Tosiaan heisei kauden jälkeen Japanin yhteiskunta muuttui taas sillä tavalla, että naiset ei enää pystynyt vaikuttamaan kulttuuriin tai kirjallisuuteen tai muutenkaan koko maan asioihin. Ja feodaaliherrat hallitsi maata ja naiset oli keittiössä ja raskaana ja siellä ne sitten oikeastaan olikin. Mutta tämän S-termin syntymisen kannalta on hirveän tärkeä ymmärtää se, että Japanihan vapautui tuossa, tai siis aukeni 1864 vuonna Meiji-kaudella, kun amerikkalaiset ja hollantilaiset ja muut länsimaalaiset valtaajat vaati, että nyt pitää avata maan rajat ja sitten ruveta kauppaa käymään. Japanilaisille tämä oli jotenkin tosi tärkeää, että pystytään sitten olemaan yksi maa muiden rinnalla, joka tarkoitti sitä, että siellä otettiin aika paljon vaikutteita muista maista. Ja erityisesti tyttökulttuurille ja S-kulttuurille merkittävää oli se, että tytöt pääsivät kouluun kouluasetuksen myötä. Tietenkin pitää muistaa se, että tyttöjen koulutuksen tarkoituksena ei ollut mitenkään niin kuin saada tytöistä aktiivisia yhteiskunnan jäseniä tai hirveän niin kuin älykkäitäkään, vaan heistä piti kouluttaa hyviä vaimoja ja hyviä äitejä, eli ryosai kenboja. Mutta sitä ihmiset tai hallintokoneisto ei välttämättä ymmärtänyt, että kun ihmisiä, nuoria tyttöjä pistää yhteen paikkaan, jossa ympäristössä on vain tyttöjä, tytöt luo semmoisen oman kulttuurin ja ne rupeaa muodostamaan suhteita, jotka on joko homososiaalisia tai ihan vaan ystävyyssuhteita. Koululaitos oli tosi kiva keksintö tyttöjen kulttuurin kannalta, koska tytöt oppi viimein lukemaan ja kirjoittamaan. Ja koska tytöt oppi lukemaan, tytöt halusi ruveta lukemaan tarinoita ja halusivat itsekin inspiroitua muiden kirjoituksista. Japanissa ei ollut tämmöistä niin kuin tyttökirjallisuuden konseptia ennen kuin lännestä tuotiin pari merkittävää tyttökirjaa Japaniin. Ensimmäinen oli Pikkulordi ja toinen oli tämä Luisa Alcottin Pikkunaisia, josta olen puhunut aika paljon myös Desukanissa, koska se on hirveän merkittävä teos koko japanilaiselle fiktiolle.
Japanin hallitus oli sitä mieltä, että tämä Wakakusa Monogatari, pikkunaisia, oli hirveän tämmöinen hyvä japanilaisen tytön sivistykselle. Tässä on hyviä perhearvoja ja moraalisesti oikeat opit. Mutta sitä ne ei taas ymmärtänyt, kuten ne ei ymmärtänyt myöskään sitä, että jos tyttö on koulussa muiden tyttöjen kanssa, niin se rupeaa miettimään asioita vähän eri tavalla kuin vaikka kotona. Niin ne ei ymmärtänyt sitä, että tässä kirjassa on mukana tyttö, joka rikkoo kaikki yhteiskunnan konventiot siinä aikana, eli Joe March, joka on kirjoittaja ja kirjailija itsekin. Ja Joe Marchin kaltaiset tytöt tai hahmot sitten innosti niin länsimaalaisia tyttöjä kuin japanilaisiakin tyttöjä luomaan sitä omaa fiktiotansa ja luomaan sen oman kirjallisuuskulttuurinsa, josta sitten koko tämä S-kankeiden kuvaaminen mediassa ja fiktiossa alkoi. Osa tätä merkittävää jatkumoa oli tyttöjen lehti Shōjo no Tomo, eli tytön ystävä, jonka julkaisu alkoi vuonna 1908 ja päättyi vasta tuossa 1950-luvulla. Shōjo no Tomo oli alallaan mullistava lehti. Se antoi nuorille tytöille niin kuin mahdollisuuden jakaa just niitä, niiden omia tarinoita, ja se osallistui aktiivisesti tyttöjen elämään niin kuin, tarinoiden ja sitten niiden lukijakirjeiden muodossa. Vähän samalla tavalla kuin jossain suosikkilehdessä oli se joku ekipalstaja, missä kysytään jotain tyhmiä terveyskysymyksiä, mutta niihin vastattiin asiallisesti. Niin samalla tavalla tämä muokkasi sitä tyttöjen identiteettiä. Joo, tytöt koki helpoksi, että ne pystyy kommunikoimaan itselleen tärkeistä asioista muiden tyttöjen ja ehkä myös muiden aikuisten kanssa, koska aiemmin tämmöistä outlettia tämmöiselle ei ollut olemassa. Näissä lehdissä myös visuaalit oli erittäin tärkeä tekijä siinä tyttökulttuurin luomisessa, ja niiden niissä tarinoissa oli aina mukana semmoiset kauniit ammattilaisten tekemät kuvitukset. Niiden lehtien mukana tuli aina myös niin sanottu gutsu, eli suomeksi ihan vaan sälää. Nykyään se on jotain semmoisia, jotain muovikrääsää tai tarroja, mitä niistä lehdistä tulee, mutta tällöin tämä tarkoitti näiden kuvittajien suunnittelemaa kirjepaperia tai postikorttia tai kirjekuoria. Ja kuten kuvassa näkyy, tämä kirjeiden lähettely oli olennainen osa näiden S-suhteiden ja koko tämän tyttökulttuurin ylläpitämistä. Et usein kun tyttö meni sinne tyttökouluun ekaa kertaa, niin se ei edes tiennyt, että siellä on tämmöinen S-järjestelmä, ja sitten sieltä tulee joltain vanhemmalta tytöltä tämmöinen kosiskelukirja, ja sitten on silleen, mikä tämä juttu on, ja sitten joku on silleen, hän haluaa, että sinusta tulee hänen imotonsa, ja sitten silleen, aha. Ja mä ymmärrän hirveän hyvin näitä tyttöjä, jotka saa näitä kirjeitä, koska eihän tämmöisiä varmaan keneltäkään pojalta siihen aikaan tullut tytölle. Joten tämmöinen kauniin kirjeen saaminen, joka on ensinnäkin kauniissa postikortissa, kirjoitettuna kauniilla käsialalla, jossa kerrotaan kauniita asioita, niin onhan se hirveän kutkuttavaa varmaan semmoisen nuoren tytön mielestä. Saa semmoista hyväksyntää ja saa semmoista niin kuin positiivista huomiota, joka on semmoista asiaa, mikä kaikki meistä haluavat. Joo, ja jos on ollut tyttö, joka on kirjoitellut kirjekavereille, etsinyt jostain Witch-lehdestä vai mistä onkaan kirjekavereita, niin se on ollut hirveän tärkeää valita se oikea kirjepaperi ja oikea geelikynä, millä se kirjoitetaan. Mut nyt me esitellään muutamia vaikuttajia tältä ajalta, eli Shōjo no Tomon visuaalit on myöhemmin vaikuttanut tosi paljon myös Shōjo mangan tyyliin. Tässä on tämmöinen kuin Yumetsu Takehisa suututti Japanin taide-eliitin, koska se suosi kaupallista taidetta sellaisen oikeana taiteena pidetyn perinteisen japanilaisen taiteen sijaan, ja sitten se toi taiteen semmoisen tavallisen väestön piiriin. Ja mennään eteenpäin. Joo. Tässä on tämmöinen kuin Kasho Takapatake. Hän yhdisti eurooppalaisen ja japanilaisen taiteen elementtejä, ja tämä on aika paljon silleen vastuussa tämän koko nykyisen tunnetun taishoromantiikan estetiikasta, että aika semmoisia androgyynejä poikia sekä tyttöjä piirsi, ja usein piirsi tolleen, että on tuommoinen niin kuin perinteinen japanilainen tyttö ja sitten tuommoinen länsimaalastunut tyttö yhdessä, mutta niillä on kuitenkin samat naamat, eli niissä on se semmoinen yhdistävä tekijä, että olemme molemmat kumminkin samaa sielua tai jotain tämmöistä höpölöpöä. Ja tämä oli tosi kiinnostunut myös naisten vaatedesignista ja se huomasi näistä hänen töistään. Mä kysyin Norbut, että oliko tämä piirtäjä homo, mutta ehkä se ei sitten ollut. Ehkä meidän tarvitse miettiä tämmöisiä, jos se ei kuulu meille se asia kuitenkaan. Mutta 20-luvulla aloittaneen Junichi Nakaharan tyyli oli kuitenkin kaikkein merkittävin just tyttökulttuurissa ja sodan jälkeen myös koko shōjo-mangan estetiikassa. Eli Nakahara aloitti Shōjo no Tomon kuvittajana ja ajan kuluessa tämän työt määritti sen koko lehden estetiikan ja semmoisen S-suhteiden kuvaston.
Ja sen piirtämät tytöt oli tommosia tosi solakoita, oli aina noin pienet punatut huulet ja sitten tommoset soikeat kasvonpiirteet. Erityisesti noin Nakaharan piirtämät pyöreät silmät tommosilla tosi tuuheilla silmäripsillä ja sitten niillä useilla valotuspisteillä inspiroi näitä sodan jälkeisiä shoujo-mangan piirtäjiä. Näissä Nakaharan kuvituksissa näkee semmoisen ideaalin tyttökulttuurin, semmoisen viattomuuden ja puhtauden ja semmoisen kaipauksen. Ja sitten toisaalta sen es-suhteiden semmoisen kauneuden ja syvän yhteyden tyttöjen välillä, kun näilläkin on aina kumminkin ne samat naamat, että kaikki pystyy vähän niin kuin identifoitumaan näihin hahmoihin. Tämä Nakahara jatko myös suosittuna kuvittajana vielä pitkään sodan jälkeen, ja esimerkiksi Utenassa ja Sailor Moon Kristallin niissä aikatseissa näkyy semmoisia mustia siluettihahmoja, niin on ihan suora viittaus näihin Nakaharan myöhempiin töihin. Tytöille oli tärkeää lukea ja nähdä kuvia tytöistä, jotka oli piirrettyjä, mutta tyttöjä myös kiinnosti sitten oikeatkin tytöt. Eli Takarazukan musiikkiteatteri perustettiin siinä Taisha-kauden alussa Meiji-kauden lopussa, ja se on toiminut näyttelijöineen ihan hirveän isona osana tyttökulttuurin rakentamista. Eli heille, jotka eivät tiedä, niin Takarazukan musiikkiteatteri on tämmöinen vanha instituutio, joka ottaa sisään vain naisia, ja naiset esittävät sekä mies- että naisrooleja. Ja Takarazukan otokojakut, eli miesrooleja esittävät naiset, ovat aina olleet hirveän suosittuja tyttöjen keskuudessa. Ja on ihan varmaa, että otokojakuja ja ehkä myös musumejakuja on jollain tavalla käytetty inspiraationa niin kuin S-suhteisiinkin sitten ja haaveiluihin. Joo, otokojaku on aika tyypillinen. Esimerkiksi idolianimessa on aika usein se semmoinen prinssityttö, niin se on nimenomaan otokojaku-hahmo. Ja Takarazujennet oli tämä termi, minkä mä oon lukenut, niin olivat paljon myös sitten niin kuin näissä tyttöjälehdissä mukana ihan mallaamassa vaatteita ja kertomassa kuulumisiansa Takarazukasta. Takarazuka oli tyttökulttuurin kannalta myös merkittävä siinä mielessä, että se oli ensimmäinen japanilainen viihdelaitos, joka mahdollisti naisten osallistumisen viihdemaailmaan. Että sitä ennen naiset eivät päässeet ollenkaan osaksi viihdemaailmaa, koska maa oli niin miehinen. Mutta Takarazuka tavallaan avasi tulvaportit ja mahdollisti tyttöjen unelmat urasta ja myös erilaiset haaveet komeista naismiehistä. Ja tosiaan Takarazukan tytöistä, jotka pukeutuu pojiksi, pitää sanoa se, että nehän on täydellinen fantasia tytöille. Eli niiden ei ole tarkoitus olla miehiä, vaan nimenomaan tarjota semmoista silmänruokaa ja unelmien ruokaa tytöille. Joo, niistä puuttuu se semmoinen uhkaava maskuliinisuus, että se on sitten tavallaan niinku täydellinen mies, koska se on tommonen tosi hyvin laitettu, hiukset aina hyvin, vaatteet aina hyvin, mutta sitten se ei ole semmoinen niinku pelottava periaatteessa. Joo, ja siis onhan ne niinku silleen charmantteja ja puhuu ihanasti ja kirjoittaa ihanasti kanssa. Mutta joo, Shoujo Notomo on tärkeä tekijä tyttökulttuurin luomisessa, Takarazuka on tärkeä tyttökulttuurin luomisessa, mutta S-suhteiden merkkitekijä, merkkihenkilö on Nobuko Yoshia, josta mennään puhumaan seuraavaksi. Joo, eli Nobuko Yoshia oli tämmöinen kirjailija. Hän syntyi yhdeksi samurai-perheen 7 lapsesta ja ainoaksi tytöksi. Yoshia vihasi aina perheensä vanhanaikaisia näkemyksiä naisista ja sitä ryosai-kenpoon pohjautuvaa kasvatustaan. Äitinsä kielloista huolimatta luki aina paljon kirjoja veljensä kirjahyllyistä ja siksi oppi hyvin varhaisessa iässä kyseenalaistaa tämmöistä patriarkaalista yhteiskuntaa. Ja kouluaikana sitten tämä ajatusmaailma vahvistui erityisesti semmoisten länsimaalaistuneiden luennoitsijoiden vaikutuksesta, jotka oli jossain Saksassa tai Yhdysvalloissa ollut opiskelemassa ja sitten tuli aina sinne luennoitsemaan asioista. Yoshia on itse asiassa hauska esimerkki siitä, miten tämä Japanin koululaitoksen syntyminen ja tyttöjen kouluun pääsy on vaikuttanut naiseen. Eli tosiaan silloin, kun Japanin koululaitos perustettiin, niin lännestä tuli paljon myös ulkomaalaisia opettajia näihin kouluihin, koska Japanissa ei ollut tämmöistä niin kuin omaa opettajapohjaa hirveän paljon. Ja nämä toi sitten erilaisia ajatuksia tyttöjen päihin. Samalla myös perustettiin katolisia kouluja ja muiden uskontokantojen kouluja, jotka sitten tuotti tytöille semmoista kuvaa maailmasta, joka on niille vielä vieras. Ja tosiaan Yoshialla nämä kaikki tyttökoulukasvatuksen hyödyt näkyy vahvasti. Joo. Yoshia oli myös ensimmäisiä naisia, jotka tuolloin 20-luvulla leikkasi tuon Taisho-kauden tuommoisen ikonisen polkkatukan, jos tuosta kuvasta nyt näkee mitään. Ja pukeutui myös semmoiseen hyvin androgyyniseen tyyliin ja oli esimerkiksi ensimmäisiä auton omistavia naisia. Ja esimerkiksi sillä oli oma ravihevonen, mikä oli tämmöinen hyvin maskuliininen piirre ja taisi harrastaa jotain golfaamistakin.
Jossia tykkäs myös kirjoittaa lapsuudestaan asti itse tarinoita ja aloitti 12-vuotiaana lähettää säännöllisesti kirjoituksiaan tyttöjen lehtiin, kuten vaikka siihen Shōjo-no Tomoon. 19-vuotiaana Jossia meni vanhempiensa vastustuksesta huolimatta Tokioon tullakseen kirjailijaksi ja tutustui myös moniin naiskirjoittajiin käydessään tämmöisessä Seito-lehden kirjoittajien tapaamisessa. Jos joku ei tiedä, mikä Seito-lehti on, niin Seito oli tämmöinen Japanin ensimmäinen feministilehti. Eli se oli tämmöisten fiksujen, koulutettujen nuorten naisten perustama lehti tuossa Taisho-kauden alussa, jossa puhuttiin siitä, että mikä naisen asema on. Lehden ensimmäinen numero alkoi sillä, että ennen nainen oli aurinko, nyt hän on vain kuu ja seuraa miestä. Mutta tämmöisten vaikutteiden kautta sitten Yoshiakin rupesi muokkaamaan uraansa. Joo, ja tämä Yoshian ensimmäinen läpimurto oli Hanamonogatari, eli kukkaiskertomuksia, jonka ensimmäinen osa julkaistiin Shōjo Gahōssa vuonna 1916 ja jatkui sitten seuraavat 8 vuotta. Hanamonogatarista muodostui lopulta tyttökulttuurin ja eskankein peruspilari. Sen jokaisessa osassa oli eri päähenkilö, joka yleensä asui semmoisessa tyttöjen kouluasuntolassa, ja kertomukset oli sitten kerrottu näiden tyttöjen näkökulmasta. Ja näissä kertomuksissa käsiteltiin esimerkiksi romansseja niiden niin sanottujen sisarten kanssa, semmoista yksipuolista ihastumista ja kaukaa ihailua, eli semmoista akugarea, traagisia menneisyyksiä ja sitten ystävistä erossa olemista. Ja yleensä nämä tarinat myös loppu surullisesti, että hahmojen ajatukset erityisesti nuoruuden päättymistä kohtaan oli hyvin melankolisia ja sitten tulevaisuus sen koulun jälkeen koettiin aina yksinäisenä. Joka on ymmärrettävää, koska koulun jälkeen sun piti mennä naimisiin ja olla siellä kotona. Ja aika yksinäistähän se on varmaan tohon aikaan ollut. Niin ja silloin vähän niin kuin menettää sen identiteetin, koska sitten on vaan se miehen jatkumo sen jälkeen. Ei enää Shōjo. Yoshian tyyli eroaa muista S-kirjailijoista sillä tavalla, että se kirjoitti hirveän kaunista kieltä. Yoshian kukkaiskieli tavallaan käytti paljon semmoisia sanoja kuin vaikka yukashi, eli hienostunut, jojo, lyyrinen, itamashi, traaginen, uruvashi, kaunis tai viehättävä. Ja näihin animeissakin saatat törmätä, jos tämmöinen hienostoleidi puhuu koulussa jännillä sanoilla. No, Yoshian myös toisti aika paljon tämmöisiä niin kuin sanoja ja huudahduksia ja ajatuksia. Se pystyi luomaan tekstinsä kautta semmoisen niin kuin kuvan hengästyneestä ja viehättyneestä tytöstä, joka kaipailee asioita, miettii kauniisti. Ja tämä niin kuin toi tytöille semmoisen tunnelatauksen, jota moni tyttö varmaan ihan omassa päässäänkin tuntee. Usein ajatukset oli myös koottu yhteen tämmöisillä pitkillä ajatusviivoilla tai piste riveillä, jotka loi myös tämmöistä niin kuin läheisyyttä tyttöjen omaan ajatusmaailmaan. Joskus Yoshian tekstejä välissä on muun muassa runoja, semmoisia lyhyitä pieniä pätkiä, joissa tulee vaan hirveän kaunis ja esteettinen viehättävä olo. Tämmöinen koristeellinen proosa oli tosi merkittävää tyttökulttuurille, ja sitä näkyy edelleenkin ihan mangakerronnassa, varsinkin silloin, kun ollaan päästy mangasankarittaren pään sisään. Siellä se ajatusmaailma ja puhetyyli voi olla just tämmöistä niin kuin hengästynyttä ja eleganttia. Yoshia oli siis erittäin suosittu tyttöjen keskuudessa ja sen teokset oli jatkuvasti bestsellereitä, mutta tästä huolimatta sitä ei ikinä tunnustettu semmoisena niin sanottuna oikeana kirjailijana, eikä se koskaan päässyt näihin miesten vallitsemiin kirjallisuuseliitin piireihin, koska se oli niin semmoinen naisorientoitunut se sen kirjallisuus, mahdollisesti tässä saattoi johtua. Ja tämän takia se myös tunsi hyvin paljon turhautuneisuutta, koska se, tätä niin kuin saamansa kohteluaan kohtaan. Joo, Yoshia oli pitkän aikaa ihan niin kuin Japanin myydyin kirjailija, eli se myi ihan törkeästi tekstiä vuodessa. Mutta ei silti saanut sitä arvostusta, jonka olisi ansainnut. Onneksi näin postuumisti saa. Teoksessa Janeuran on Isocho, eli kaksi neitsyttä ullakolla, voi nähdä tätä pettymystä sitä ympäröivää yhteiskuntaa kohtaan. Janeuran on Isocho ei kerro varsinaisesti mistään lesboudesta, mutta se rikkoo näitä eskankeen rajoja ja tuo myös esille sen Yoshian oman kiinnostuksen naisia kohtaan. Se on kertoo semmoisesta kristillisen koulunsa jättävästä tytöstä, joka ei oikein koe kuuluvansa minnekään ja siksi se sulkeutuu sellaiseen omaan fantasiamaailmaansa.
Ja sen elämä muuttuu, kun sille muodostuu S-suhde tapaamansa uuden tytön kanssa. Mutta vastoin sitä yleistä kaavaa, mitä näissä tarinoissa oli, niin ne myös jatkaa naisparina elämistä sen tarinan lopussa. Nykyään tämä tarina on akateemikkojen ylistämä sekä lännessä että Japanissa, mutta todellisuudessa tämä ei saanut paljon huomiota, kun se ilmestyi. Ja lisäksi ei tämä ilmestynyt niin kuin missään lehdessä ennen kuin se meni kirjapainoon. Eli ei silleen Hanamonogatarin tavoin määritellyt tämän Yoshian uraa kirjailijana. Kuten nyt ehkä kävi selväksi, niin Yoshiahan siis oli myös lesbo, ja hän tapasi oman elämänkumppaninsa Chio Monman aikuisena. 27-vuotiaana hänen toimittajaystävänsä esitteli hänet Monmalle, ja pari löysi heti semmoisen yhteisen kielen. He rakastivat molemmat kirjallisuutta ja keskustelua, ja kokivat vähän semmoista niin kuin painetta yhteiskuntaa kohtaan, Yoshia enemmän ja Monma vähemmän. Yoshia ja Monma tosiaan kirjoitti paljon kirjeitä toisilleen, koska tämä oli tapa kommunikoida tällöin. Ja usein Yoshia ilmaisi kirjeissään myös, että se toivoisi, että he olisivat nainen ja mies, että he voisivat asua yhdessä. Monma ei ollut silleen yhtä kyyninen naisten välisen rakkauden suhteen ja usein kyseenalaisti tämmöistä heteronormatiivista yhteiskuntaa. Et silloin kun se Yoshia vuodatti katkeruuttaan tätä asiaa kohtaan, niin Monma vähän ihmetteli, että no miksi mies ja nainen voi olla yhdessä ilman mitään ongelmia, mutta naisilta on niin kuin kielletty, että rakkaus pitäisi mitata sen laadussa eikä tämmöisillä pinnallisilla seikoilla. Ja tässä kuvassa näkyy yksi pätkä hänen kirjeestään. Eli silloin kun Yoshia ja Monma oli aika pitkään erossa toisistaan, niin Yoshia alkoi myös vuodattaa Monmalle, kuinka mieskirjoittajat on pilanneet nämä shoujo-lehdet tarinoillaan, koska ne vaan kirjoittaa sellaisia tarinoita, missä naiset niin kuin yrittää miellyttää miehiä ja niiden päämäärä on löytää miesystävä, tai siis aviomies tietenkin siihen aikaan. Ja hän ajatteli tämmöisellä kuroshobi omajulkaisullaan, eli musta ruusu, tuhota heidät. Tämä oli semmoinen aika synkkä julkaisu, mutta ja siinä näkyy niissä tarinoissa semmoisen se Yoshian oma kiinnostus tähän seksologiaan, mutta voi olla, että se oli niin henkilökohtainen se julkaisu sille, että se lopetti sen aika nopeasti, että taisi olla ihan samana vuonna, että tuli joku 8 lehteä ja sitten se loppui. Mutta ei huonoa, jolle jotain hyvääkin, että koska Yoshia oli tosiaan töidensä takia sairaan rikas, niin se pystyi elämään täysin itsenäisesti ilman mitään miehen taloudellista tukea. Ja lopulta Yoshia myös virallisti suhteensa Monmaan adoptoimalla sen tyttärekseen, mikä tällöin oli siis ainoa keino samaa sukupuolta olevien liitolle. Tätä tehtiin myös esimerkiksi Amerikassa jonkun verran. Julkisuudessa nämä aina esiintyi kirjailijana sihteerinä, mutta Monman tukemana Yoshia pystyi jatkaa menestyneenä kirjailijana vielä sota-aikana. Yoshian ja Monman tarinaa rinnastetaan aika paljon netissä esimerkiksi Tuve Janssoniin ja Tuulikki Pietilään. Eli he ovat tämmöinen Japanin oma muumipariskunta, joka on pystynyt luomaan uraa ja elämään myös niin kuin yhteiskunnan normien vastaisesti. Mutta on aika hauska rinnastus. Voitte lukea vaikka lisää sitten tämän luennon jälkeen asiasta. Tosiaan Meiji-kausi on se aika, jonne koko tämä S-suhteiden pohja on rakennettu. Silloin tapahtunut neitojen sivistäminen ja tämmöinen niin kuin neitojen omilla aivoilla ajattelemisen alku vaikutti tosi paljon siihen, että tytöistä tuli kuluttajia, ja koska tyttö on kuluttaja, niin sille pitää tuottaa asioita, ja koska sille pitää tuottaa asioita, niin jonkun pitää ruveta tuottamaan niitä sille. Se oli myös aikaa, jolloin tytöt tavallaan kapinoi perinteisiä rooleja vastaan. Kapina ei ehkä ollut samanlaista feminististä paltosta kuin se ehkä nykyisin olisi, vaan semmoista aika konservatiivista kapinaa, mutta kapinaa kuitenkin siinä ympäristössä, jossa sitten elivät. Showakauden lopulla 1920-luvun lopulla niin showakauden alussa 1920-luvun lopulla tämä tyttökulttuuri rupesi kokemaan ikäviä muutoksia. S-kankeit esimerkiksi koettiin Japanin hallituksen toimesta tämmöiseksi niin kuin feminiinisiksi ja heikoiksi, joten näiden kirjoittaminen kiellettiin tyttöjen lehdissä vuonna 1936. Ja samalla tämmöinen niin kuin Euroopan ja koko maailman hullu vuosikymmen 1920-luku niin johti sit siihen, että maailma oli muuttumassa ja sodan tuulet rupasivat puhaltavaan ympäri maailmaa. Ja se sitten vaikutti tosi paljon siihen, miten tytöt pystyivät elämään tällä aikakaudella.
Tämä näkyy itse asiassa aika kiinnostavasti tilastoissa. Tässä on Shoujo no Tomo-lehden niin kuin sisällöstä tämmöinen kuva, ja mä tuun tälle puolelle käsittelemään sitä. Eli tuossa näkyy aikajana, ja vuonna 36 tapahtui toi S-kanke-tarinoiden kirjoittamisesta kieltäminen. Ja vihreä käppyrä kuvaa sitä, miten toi niin kuin A-fiction-genren tarinoiden ja juttujen tuottaminen ja näyttäminen lehdessä on kehittynyt tuossa 30- ja 40-luvulla. Se myös näyttää, miten fiktiotarinoiden kehityssuunta on mennyt. Eli mun ymmärtääkseni suurin osa näistä fiktiotarinoista on ollut nimenomaan S-kankeja tarinoita. Ja kun se vuonna 36 kiellettiin niiden kirjoittaminen, siinä oli pieni tommonen piikki ennen kuin ihmiset reagoi siihen. Ja sitten sen jälkeen toi määrä putosi aivan törkeästi ihan tonne nolliin. Samalla tavalla myös tyttökulttuuria ylläpitäneet kuvat, tuolla sininen käppyrä ja muu sisältö, eli vaikka se krääsä, niin sitten tuossa sotavuosien alussa katosivat lähes kokonaan Shoujo no Tomon sisällöstä ja samalla sitten muokkasivat sitä, että miten tytöt kokivat nämä lehdet ja miten tytöt näkivät tyttökulttuurin. Toisen maailmansodan aikana tyttöjä tarvittiin tosiaan kotirintamalla olemaan semmoisena niin kuin gambarijoina niille pojille, jotka menee sinne sotaan ja toimimaan hyvinä esimerkkeinä kodinhoidossa ja semmoisessa niin kuin valtion ylläpitämisessä. Aikanaan Jossian tarinoiden painotus oli muuttunut, koska hän oli aikuistunut ja myös fanikunta alkoi koostumaan pitkälti naimisissa olevista naisista. Näissä uusissa tarinoissa kuvailtiin sisarellisen rakkauden lisäksi perhe-elämää ja semmoisia ideaaleja miehiä. Ja se hylkäsi melodramaattisen kuvauksen nuoruudesta ja tyttöjen välisestä rakkaudesta ja siirtyi kirjoittaa aikuisten naisten ystävyydestä, jonka pääfunktiona oli kuitenkin vahvistaa nimenomaan heteroseksuaalisia siteitä ja perhearvoja. Ja se oli poliittisesti puolueeton, niin sanotusti, koska hän ei luottanut minkään poliittiseen puolueeseen, mutta tästä huolimatta se päätyi kirjoittamaan sotapropagandaa tavallisiin sanomalehtiin ja pysyi suosittuna kirjailijana. On mahdollista, että koki vähän niin kuin... Anteeksi, mä yritän scrollata meidän muistiinpanoja, pahoittelut tästä. Joo. Eli on mahdollista, että se koki painetta kirjoittaa tämmöistä propagandaa, koska sillä oli se suhde siihen Monmaan, ja sitten koska se oli niin suosittu, niin sen piti jollain tavalla selvitä siitä sensuurilta. Mutta Jossian tapa kirjoittaa kiinalaisista ja korealaisista naisista oli suorastaan rasistinen, kun taas sit saksalaiset naiset se kuvasi semmoisina hyvin ihaltavina ja elegantteina jumalattarina tyyliin. Mutta mitä Jossia teki, niin se käytti niitä elementtejä, joilla sen suosionsa se oli rakentanut, ja sitten se tuki sotaa kuvailemalla naisten välistä läheisyyttä nationalistisena tekona, joka nyt on ehkä enemmän tai vähemmän aika naivi ajatus. Ja vaikka Jossia siirtyikin kirjoittaa aikuisista naisista, niin jatkui tämä S-tarinoiden julkaisu tyttöelehdissä julkaisukielon aikoihinkin, tai ainakin suunnilleen vähän siihen aikoihin. Esimerkiksi tässä kuvassa näkyy tämä Otomeno Minato, eli tyttöjen satama. Tämä tarina julkaistiin Yasunari Kawabatan kirjoittamana, mutta kässari oli mahdollisesti hänen assistentti Tsuneko Nagasaton kirjoittama, joka sitten pohjasi tämän tekstin omiin kokemuksiinsa tyttökoulussa. Et kyllä se Kawabatakin julkaisi omia tekstejä siihen lehteen, mutta niissä ei ollut tätä Nagasaton naisen näkökulmaa, niin ei ne ollut kauhean suosittuja. Ja klassiseen S-tyyliin tässä Otomeno Minatossa käydään läpi semmoinen S-suhde kolmiodraaman kautta, että niin kuin heteroromansseissakin, niin sen päähahmon täytyy valita kahdesta tytöstä se onee-samansa, koska eihän se voi jakaa sitä erityistä rakkautta niin kuin molempien kanssa. Ja tästä tuli tosi nopea niin kuin semmoinen klassikko. Tässä on myös nämä Junichi Nakaharan kuvitukset, missä näkyy just tuossa on tuo kuva, missä noin tulee vierekkäin, että ne on vanhempi ja nuorempi tyttö, mutta ne on tosi samanlaisia. Ja se oli niin kuin se S-juttujen ydin, se samanlaisuus. Joo, sota-aika oli tosiaan S-suhteelle aika karua aikaa, mutta niin oli sitten seurannut vuosikymmenkin. Toisaalta oli kiva, että näistä S-suhteet kieltänyt kirjoituskielto peruttiin tuossa sotien jälkeen, ja S-suhteet taas koettiin sille, että niistä voisi kirjoittaa. Mutta samaan aikaan sitten Japanin hallitus päätti sallia myös naisista ja miehistä kirjoittamisen näihin lehtiin.
aiemmin se oli ollut kiellettyä ja se oli koettu jotenkin moraalittomana, mutta nyt kun niin kun tulvahanat aukesi, niin tytöt ja myös miehet pystyivät kirjoittamaan taas tarinoita, joissa oli ihan heteroseksuaalisia parisuhteita, heteroromanttisia parisuhteita. Tämä sitten yhdistettiin siihen ilmiöön, että tyttökoulujen määrä rupesi yhtäkkiä Japanissa vähenemään, samoin poikakoulujen määrä rupesi vähenemään, koska tyttökouluista ja poikakouluista tehtiin yhteiskouluja. Ja tämmöinen niin kuin ympäristö, jossa tytöt oli aiemmin ollut, muuttui ympäristöksi, jossa pystyi juttelemaan, vaikuttamaan ja myös vaikka rakastumaan vastakkaisen sukupuolen edustajaan. Koska tosiasia kuitenkin on, että vaikka tytöt on harjoitellut S-suhteilla ihmissuhteita, niin suurinta osaa ihmisistä, onko se 90% maailman väestöstä ainakin joidenkin statistiikkojen mukaan on, niin niitä kiinnostaa enemmän vastakkainen sukupuoli kuin sama sukupuoli. Tämä on ihan fakta. Ja pointtina on varmaan se, että ei ne kaikki tytöt siellä S-suhteissa oikeasti ole ollut lesboja, koska näin vaan ei ole maailmassa. Sodan aikana tosiaan tyttölehdet jatkui. Niitä julkaistiin 50-luvulle asti, mutta 53 tai 55 ainakin Shōjo no Tomo lopetettiin kokonaan, koska se ei vaan oikeasti myynyt enää kenellekään. Sen kohderyhmä oli muutettu tämmöiseksi alakouluikäisiksi. Se ei ollut enää kirjallisuuslehti tämmöisille nuorille neidoille. Siinä ei ollut mitään krääsää mukana ja siinä ei ollut semmoista vuorovaikutuksen kulttuuria, joka oli nimenomaan ollut luomassa tyttöjen kulttuuria vahvasti. Ja kun niin kuin kirjallisuuslehtiä ei enää ollut, niin ei ole ollut kysyntääkään sitten sen jälkeen. Joo, toi sotien jälkeinen tyttökulttuuri oli muutenkin vähän huonossa hapessa. Et näissä lehdissä kyllä yritettiin herätellä kiinnostusta kuvitettuihin tarinoihin, mutta niistä kuitenkin tosiaan, kuten sä sanoit, niin puuttui se Shōjo no Tomon interaktiivisuus. Ja vastaavien lehtien myös, että oli sitä muuallakin. Sen sijaan tyttökulttuuri siirtyi elokuvateollisuuteen. Japanissa syntyi tämmöinen tytöistä kertova elokuvateollisuus, joka sitten oli myös semmoinen juttu, joka sopi myös poikakatsojille. Eli se ei ollut pelkästään tytöille luotua viihdettä, vaan se oli kaikille luotua viihdettä. Tähän aikaan lehdissä oli paljon juttuja näistä elokuvien näyttelijöistä. Samalla tavalla myös Takarazukan näyttelijöistä. Tämä oli jostain 50-60-luvulta tämä kuva. Ja tämmöisiä tyttöjä sitten, tämmöistä kiinnosti tyttöä hirveän paljon. Ja ne halusi lukea näistä ja nähdä kuvia näistä. Samaan aikaan myös tämmöinen niin kuin muutos sarjakuvaformaatti oli tapahtumassa, eli tarinat oltiin korvaamassa ihan mangalla. Mutta ei tämäkään ollut täysin ongelmatonta, koska tuolloin niin kuin shōjo-mangan syntyvuosina se oli tämmöinen miesten temmellyskenttä, miesten tapa päästä kirjoittamaan tarinoita johonkin lehtiin, mitä luki pojat. Eli tavallaan miehet hyväksikäytti tämmöistä tyttöjen lukuintoa ja kirjoitti sinne lehtiin ja niihin lehtiin tosi huonoja tarinoita, jotka ei kiinnostanut tyttöjä ollenkaan niin paljon kuin, niin kuin naisten kirjoittamat tarinat olisi voinut kiinnostaa. Ja näiden tarinoiden tarkoituksena oli enemmänkin luoda semmoinen niin kuin moraalinen opetus tai moraalisen puhtauden kenttä, eikä tarjota viihdettä tai sydämentykytyksiä tytöille. Ja tytöt nimenomaan halusivat näitä sydämentykytyksiä ja viihdettä. Me ruvetaan puhumaan nyt aika paljon shōjo-mangasta, joten on ihan hyvä varmaan nostaa Osamu Tezuka tähän tapetille mukaan. Tezukan rooli on tälleen niin kuin shōjo-mangan isänä vähän ehkä turhaan korostunut. Tietenkin Tezuka oli kiinnostunut jonkin sukupuoliasioista. Hän oli iso Takarazukan troopeen fani ja hän on piirtänyt Princess Knightin, joka on tämmöinen niin kuin aika shōjo-esteettinen, mutta ei hän nyt samalla tavalla ole vaikuttanut kuitenkaan shōjoon kuin esimerkiksi seuraava piirtäjä. Joo, eli ensin mangakana ja myöhemmin kuvittajana toiminut Makoto Takahashi sai inspiraationsa siltä Junichi Nakaharalta, ja sen mangassa oli paljon shōjo-mangassa myöhemmin nähtyjä elementtejä, kuten tuossa näkyy, että hahmon koko vartalo on kuvattu niin kuin muiden paneelien vieressä tai päällä, kun taas Tezukalla oli ehkä enemmän semmoista akuankkamaista siistiä paneelia. Ja tämä kuvassa näkyvä Sakura Namiki kuvaa S-suhdetta samalla tavalla kuin esimerkiksi se aiemmin mainittu S-tarina Otome no Minato, eli se S-kulttuuri oli edelleen läsnä. Ja hyvin moni, niin kuin tämä Takahashikin, niin sai just nimenomaan Nakaharalta sen inspiraationsa piirtää tämmöisiä, eikä niinkään Tezukalta.
Ja tämä teksti tässä reunassa on myös tosi tämmöinen Nobuko Yoshi-mainen, tuommoisia ajatuksia on paljon ja hyvin tunteellista kieltä. Joo, tuosta ei oikein tiedä, että onko toi kuvitus vai onko toi manga. Takahan sille itsellekin sanottiin, että ei oikein tiedä, että onko se kuvittaja vai mangaka, mutta sitten hänestä tuli kuvittaja lopulta. Tärkeintä, että piirsi. Takahashin kuvitukset on varmasti monille tuttuja, vaikka sitä nimeä ei tunnistaiskaan. Tässä näkyy tämä hänen kuvansa ja niin kuin varmasti nuo ikoniset silmät on varmaan kaikille tuttuja, tai aika monelle. Ja 60-luvulla tyttölehdet oli muuttunut jo lähes täysin mangalehdiksi, ja esimerkiksi ne aiemmin käytetyt valokuvat oli korvattu sitten piirretyillä kuvituksilla, mikä taas loi se tytöille semmoisen sotaa edeltävän tyttökulttuurin tavoin semmoisen oman maailmansa, mihin ihan kuka tahansa ei pääse niin sanotusti ineen. Ja näiden lehtien manga oli kuitenkin aika semmoista lapsellista ja turvallista, mutta se loi pohjan 70-luvun huomattavasti rohkeammalle tyttöjen mangalle. 70-luvun mangasta varmaan moni tietää henkilöt Ryoko Ikeda ja Moto Hagio ja Keiko Takemi ja muut tämmöiset merkittävät naiset tästä Nijunen Gumista, eli JR24 Groupista. Nämä naispiirtäjät rupesivat piirtämään tarinoita tyttöjen lehtiin, ja tyttöjen lehtien editorit ja toimittajat huomasivat, että okei, tytöt tykkääkin näistä tarinoista, jotka on naisten piirtämiä. Ja sitä kautta tyttöjen lehtien materiaali, joka oli aiemmin semmoista vähän infantiilia ja vähän höpsöä, korvaantui oikeasti tyttöä kiinnostavilla tarinoilla, joissa oli vähän semmoista niin kompleksisuutta ja vähän semmoista niin kuin aggressiivisuutta ja vähän ehkä seksuaalisiakin teemoja, jotka taas vetosivat vähän niin kuin vanhempiin tyttöihin tämmöisten niin kuin esiteini-ikäisten sijaan. Ja sitten tosiaan, kun tytöille ruvettiin julkaisemaan mangaa, joka kiinnosti niitä, niin tyttöä rupesi myös kiinnostaa mangan tekijät. Ja näistä mangakoista, vaikka Ryoko Ikedasta ja Moto Hagiosta, tehtiin sitten näihin lehtiin ihan haastatteluja ja artikkeleita ja heidän kuviaan pistettiin mukaan sinne, koska tytöt halusi lukea henkilöistä, jotka on luonut viihdettä, josta he tykkäävät. Ja samalla sitten tuli taas aika ottaa vastaan lukijakirjeitä, eli se kulttuuri, joka oli kadonnut sodan aikana, palasi tyttöjen lehtiin 70-luvulla ja toi yhden vaikutuskanavan tytöille. Joo, sinne lähetettiin semmoisia kirjeitä vaikka, että olen tapellut vanhempieni kanssa, että vanhemmat on ihan tyhmät ja karkasin kotoa tämän takia. Semmoisia teinitytöille tyypillisiä ongelmia. Kyllä. Ihan 70-luvun alussa Ribbon-lehti julkaisi Ryoko Yamagishin Siroi Heijano Futarin, joka on traaginen tarina kahden tytön välisestä rakkaudesta. Ja tätä on aika usein pidetty sellaisena jurimangan prototyyppinä. Tämä sijoittuu ranskalaiseen tyttökouluun, jossa kiltti ja naivi Resine-tyttö tutustuu semmoiseen tupakoivaan ja ryyppäävään Simoneen, koska tällöin sai vielä kuvata tämmöistä tupakointia ja ryyppäämistä tämmöisissä sarjoissa. Ja näiden välille syntyy S-suhde, tai Resine luulee, että se on S-suhde, koska Simone onkin ihan oikeasti rakastunut Resineen, ja sitten Resine on silleen, että kun Resine alkaa ahdistua semmoisista huhuista, joiden mukaan hän ja Simone ovat lesboja, ja sitten se järkyttyy vielä enemmän, kun Simone on silleen, että no niinhän me ollaan, tai niin mäkin olen, että me ollaan niin kuin pussailtu tuolla kaikkea sellaista. Ja sitten Resine järkyttyy ja lähtee karkuun ja on silleen, minä en ole mikään lesbo. Mutta sitten tämä tarina päättyy surullisesti Simonen kuolemaan, just kun Resine tajuaa oikeat tunteensa. Ja tämän jälkeen Resine sitten päättää kovettaa sydämensä ikuisesti. Jonkun verran tämä on lännessä saanut kritiikkiä, koska tämä loppu on vähän semmoinen kill your gaze loppu. Mutta tässä kannattaa ottaa huomioon tämä estarinoiden vaikutus ja yleensäkin semmoinen melodramaattisuus, mikä oli tämän ajan mangassa hyvin paljon läsnä. Joka kiinnosti tyttöä hyvin paljon. Tosi merkittävä teos 70-luvulla on Ryoko Ikedan Rosa Versailles Berubara, tai meillä Suomessa ihan vaan Lady Oscar, joka on ollut ihan huikea menestys Japanissa omana aikanaan. Täällä on kerrottu, että kun toi Oscar sarjassa lopulta kuolee, niin japanilaiset tytöt ei halunnut edes käyttäytyä koulussa kunnolla, vaan ne itki siellä tunteja ja päiviä, ja ne piti aina erottaa koulusta, kun ne oli niin huonosti käyttäytyviä. Tämä on aika vahva viesti siitä, että mitä tytöt haluaa ja mistä tytöt tykkää. Ikedahan käytti tosiaan tosi paljon lukijapalautetta kehittääkseen tarinan kulkua, ja meillä on pari esimerkkiä siitä, että minkälaisia juonikäänteitä ja vaikutteita hänen faninsa ja lukijansa ovat voineet sitten saada aikaan tässä sarjassa.
Joo, eli aluksihan tämä tarina kertoo Ranskan kuningatar Marie Antoinettesta, mutta sitten kun tästä androgyynistä ja poikana kasvatetusta Oskarista tuli sen suosion takia sitten sarjan lopullinen keskushahmo, ja tietty tämän vuoksi myös Oskarin romanssit kiinnosti lukijoita, että ne nyt ehkä kiinnosti enemmän kuin se politiikka, vaikka se onkin tosi hyvä historiallinen tarina. Ja tässä kuvassa näkyy tämä köyhä Rosalie-tyttö, ja sen ja Oskarin välinen suhde vaikuttaa tosi paljon S-suhteelta, mutta on mahdollista, että lukijat halusi Oskarille, koska ne tykkäsivät Oskarista niin paljon, että sillä olisi sellainen aikuisen naisen suhde, eikä mitään nuoruuteen miellettyä S-suhdetta. Ja tämän vuoksi Rosalie vähän niin kuin siirretään tämän sarjan edetessä sivuun, ja sitten se tulee siinä lopussa esille. Ja Oskar herää omaan naiseuteensa sitten, kun se rakastuu semmoiseen Hansaksen von Perseniin, ja itselleen epäsopivalla tavalla se yrittää saada sen huomion pukeutumalla tanssiaisiin mekkoon, mutta sitten se ei saa sitä huomiota, miten se haluaa, niin sitten tämän jälkeen sen oma identiteetti alkaa vahvistumaan. Sen sijaan Oskarin suhde sen lapsuuden ystävänsä Andreen tuntuu vähän semmoiselta heteroseksuaaliselta S-suhteelta, joka kuitenkin sit lopulta päättyy ihan oikeaan romanssiin just ennen kuin ne kuolee taistelussa. Ja tähän aikaan Andreen ja Oskarin sukupuoliroolit oli tosi epätavanomaiset. Ja esimerkiksi niin kuin tämän romanssin edetessä, kun Oskar alkaa herätä siihen, että Andre rakastaa minua ja minäkin ehkä rakastan häntä, niin Andreen ulkonäkö alkaa muuttua yhä enemmän Oskarin kaltaiseksi. Vähän niin kuin niissä S-jutuissa oli se, että ne on hyvin samannäköisiä. Ja Oskarin ei kuitenkaan tarvitse semmoisen tyypillisen heteroromanssin tavoin muuttaa sitä identiteettiään Andreen vuoksi, koska Andreelle Oskar on Oskar ja se hyväksyy sen sellaisena kuin se on. Ja lukijat piti tätä Andreen ja Oskarin välistä rakkautta niin puhtaana semmoisena tasavertaisena, että tämä seksikohtauskaan ei tuntunut ällöttävältä. Ja aika monien tyttöjen käsitys seksistä muuttui tämän Berubaran myötä, ja monet niin kuin oli silleen, että minä haluan samanlaista seksiä kuin Oskarin ja Andreen välillä oli siinä tarinassa. Riekka Ikäri sitten palasi tämmöisiin niin kuin S-kouluteemoihin myös sarjassa on niin sama E, joka tapahtuu tyttökoulussa, mutta on huomattavasti synkempi kuin semmoiset 1900-luvun alun S-kankeitarinat, ja tässä käsitellään enemmän tämmöistä niin kuin valtapeliä ja muutakin tämmöistä poliittista suhmurointia, mutta tämä tosiaan toinen päähenkilö, komistus, Saint Juste, näyttää vähän Oskarilta tässä kuvassakin. Joo, se on semmoinen vaarallinen ihastus, että se käyttää lääkkeitä ja vetää viinaa siellä, ja sitten siinä on se Kaurun Kimi, joka on semmoinen vähän vanhempi tyttö, ja mutta se on semmoinen esimerkillinen, joka harrastaa urheilua ja kaikkea. Tyttömanga tosiaan keskittyy aika paljon 70-luvulla heteroromansseihin, mutta Moto Hagio ja Keiko Takemia sitten rupasivat muuttamaan tätä kenttää ja toivat sitten tämmöisen mullistavan ilmiön kuin poikarakkaus kentälle. Ja just Hagion ja Takemian poikarakkaustarinoissa näkyy tämmöinen tosi vahva S-suhdevaikutteisuus. Eli nämä sijoittuu aina katoliseen tai johonkin muuhun kouluun, ja nämä pojat käyttäytyy ehkä vähän samalla tavalla kuin tytöt, mutta kuitenkin se tematiikka ja semmoinen kerronta ja semmoinen synkkyys ja kulmikkuus on näissä sarjoissa huomattavasti vahvempaa kuin tämmöisissä puhtoisissa S-tarinoissa. Ja näiden sitten kirjoittaminen ja luominen johti siihen, että tyttöjä vaan ei pystynyt enää pysäyttämään. Tyttökulttuuri siirtyi poikarakkauskulttuuriin ja Takemia ja Hagio oli ollut mukana perustamassa tämmöistä June-lehteä, joka oli täynnä homoromanttisia, homoseksuaalisia tarinoita, jotka tavallaan sitten korvasi tämmöiset S-suhteet hyvin pitkäksi aikaa. Joo, että Hakiohan itse on sanonut, että tämä Heart of Thomas piti alun perin kertoa tytöistä, mutta sitten se oli silleen, että se on vähän liian semmoista siirappista, ja siinä ehkä voisi sitten tuoda semmoista rajumpaa seksuaalista kiinnostusta esille. Mahdollisesti näin. Se on ehkä vähän harmi, että tyttöjen hommat käsitettiin vielä 70-luvullakin tämmöisenä puhtaina ja viattomina, ja pojat sai olla niin roiskeja ja roiseja kuin halus, mutta onneksi asiaan on tullut muutos näin tulevina vuosina. 80-luvusta me ei mainita oikeastaan yhtään mitään, koska sillä ei ole tapahtunut oikeastaan yhtään mitään kiinnostavaa. Toki mä synnyin silloin, eli mä oon kiinnostava, mutta Ainakaan tällä saralla ei ole tapahtunut. Joo, että mennään suoraan 90-luvun alkuun. Ja me tässä viimeisessä osiossa käsitellään 90-luvun ja 2000-luvun ja 2010-luvun tapaa käsitellä S-suhteita ja myös ihan LGBT-suhteita.
pohditaan jonkun verran myös kritiikkiä, jota animessa käydään läpi S-suhteita kohtaan. Joo, eli tuossa 80-luvun lopulla ja 90-luvun alussa Shōjossa alkoi herätä kiinnostusta semmoisiin suurempiinkin aiheisiin kuin seurusteluun ja ihmissuhteisiin. Ja näiden rinnalle nousi semmoinen kiinnostus koko maailmaa kohtaan. Kaksi Heisein alun määrittävää tyttöjen sarjaa meidän lännessä on Sailor Moon ja Taikasoturit. Molemmat tulivat SubTVltä joskus vuonna nakki, jotka oli tämmöisiä tyttöjen voimafantasioita tytöistä, joilla on kohtalo pelastaa maailma taistellen. Ja näissä tarinoissa tyttöjen väliset suhteet oli taas tärkeämmässä osassa kuin ne romanssit miesten kanssa. Puhun nyt siis lähinnä tämmöisistä kaverillisista suhteista. Mutta esimerkiksi kuvassa näkyvä Sailor Moonissa esiintyi naispari, jossa on se semmoinen vähän butchin ja femmen rooli. Mutta Haruka ja Mitsuru kuvattiin tosi positiivisessa valossa. Ja esimerkiksi Naoko Takeuchi on saanut Harukaan inspiraation Takarasukasta. Ja Harukan oli tarkoitus toimia sellaisena sarjan nuorempien tyttöjen isosiskohahmona ja kontrastina Mamorulle, joka oli Takeuchin oma ideaalimies. Ja sitten näitä homoseksuaalisia suhteita alettiin käsittelemään myös muissa shōjo-sarjoissa, kuten vaikka Kunihiko Ikuharan Utenassa ja Clampin Cardcaptor Sakurassa. Saanko mä kertoa vitsin tähän väliin? Saat, mä tiedän mikä se on se vitsi. Joo. Mä en tajua, miten Takeuchi on päätynyt naimisiin se Hunteraks Hunterin piirtäjän kanssa, kun se unelmies on kuitenkin ollut toi Mamoru. Kaikki eivät saavuta unelmiaan. Joo. Tai viimeinen vitsi tässä luennossa, pahoittelut siitä. SKK-hommat kuitenkin syntyi varsinaisesti uudestaan vasta Marimiten myötä. Marimite oli 1999 muistaakseni alkanut Ranobe-sarja. Joskus sarjan lopulla. Jossa tehtiin 2000-luvun alussa anime-sarja, joka oli ihan huikeen suosittu ainakin Japanissa ja myös vähän täällä meillä lännessäkin. Ja Marimitessä tosiaan kerrotaan tämmöisestä kristillisestä koulusta, joiden oppilailla on tämmöinen S-järjestelmä. Eli siellä on vanhempia oppilaita tässä, jotka valitsee itsellensä nuoremmat oppilaat. Ja sitten nämä nuoremmatkin oppilaat valitsee itsellensä vielä oman pikkusiskon, eli vielä nuoremman oppilaan. Eli tämä on tämmöinen niin kuin, tosi tämmöinen puhtoinen homoromanttinen maailma hyvin S-suhteiden mukaisesti. Ja Marimiten kautta on syntynyt tämä meidän niin kuin, tavallaan käsitys, ainakin mun käsitys, S-suhteista ennen tätä luennon tekemistä. Täällä on nämä just liljamotiivit vahvana ja käytetään sitä niin kuin, jurikieltä ja ollaan semmoisia niin kuin, puhtoisia ja mukavia. Joo, tämä Ranobe julkaistiin aluksi Suessan Cobalt-nimikkeellä, jonka alla julkaistiin niin ikään semmoista lukiolaistyttöjen harlegiin ja BL-romantiikkaa, joten täysin tytöistä kertovana tarinana tämä Marimite oli aika poikkeuksellinen, mutta vaikka sitä markkinoitiinkin sitä Ranobea tytöille, niin otakumiehet kiinnostui siitä, ja sitten tämä anime tehtiin heitä ajatellen, mutta se ei kuitenkaan aiempien tämmöisten otakumiesten nättityttösarjojen tavoin seksuaalisoinut sen sisältöään, vaan sille alkuperäisteokselle uskollisena se kuvaili sitä tyttöjen elämää semmoisella viattomalla ja elegantilla tavalla. Tämä on tosi sellainen elegantti sarja, missä juuan teetä ja kaikilla on kivaa. Hän raamatalokkavereiden kanssa, mutta joo. Hyvin sitten vähän. On taas kivaa. Marimite on ihan selkeä S-sarja modernilla näkökulmalla. Et se on tosi melodramaattinen, mutta se on päässyt eroon niistä S-tarinoiden draagisuudesta. Ja koska maailma on muuttunut, niin se näyttää myös hahmojen elämää sen valmistumisen jälkeen. Ja yhdellä sarjan hahmoista Seillä on menneisyydessään toisen tytön kanssa suhde, johon se suhtautuu ihan niin kuin tosissaan, eikä vaan semmoisena platonisena S-suhteena, mutta sitten toinen tyttö jättää sen, koska se haluaa lähteä nunnaksi. Mutta tämä Sei vähän niin kuin muistuttaa lesboiden olemassaolosta, koska se ihan, siinä Ranobessa ihan niin kuin miettii sitä seksuaalista suuntautumista, että onko me vähän sekaisin tai jotain tämmöistä. Ja tämä tuo semmoisen uudenlaisen näkökulman tähän S-genreen. Tämä maailman muuttuminen näkyy esimerkiksi siinä, että tässä käsitellään myös transsukupuolisuutta erillään seksuaalisesta suuntautumisesta. Marimiten tunnetuimpiin perillisiin kuuluva Strawberry Panic oli tämmöinen Dengeki G Otaku-lehden tarinaprojekti, jonka tarinaan ja parituksiin lukijat pystyivät vaikuttaa äänestämällä. Myöhemmin tämä teos sit julkaistiin siinä lehdessä semmoisina lyhyinä tarinoina niiden äänestysten perusteella. Ja tästä tehtiin myös manga ja Ranobe ja anime, ja se selvästi pohjautuu S-maailmaan. Tai oikeastaan tämä on vähän niin kuin parodia Marimitestä. Et niin kuin tässä kuvasta ehkä näkyy, niin tämä on tämmöistä niin kuin
selvästikin tämmöistä, niin kuin, mitä mä sanoisin, tämmöistä moe-estetiikkaa, että kaikki niin kuin näkee näistä tämmöisiä hahmotyyppejä. Ja sitten koulussa on semmoinen oma järjestelmä, joka perustuu sen vanhemman ja nuoremman oppilaan suhteeseen, ja teoksen sisältä löytyy semmoisia estropeita, niin kuin vaikka intensiivistä pianonsoittoa yhdessä, millä voi tuoda semmoisen niin kuin vähän seksuaalissävytteisen yhteyden mukaan. Tee evankelion 3. joo, just se. Mutta silleen, ettei kuitenkaan näytetä sitä seksiä. Mutta koska tämä on tosiaan miehille suunnattu teos, niin tämä sisältää enemmän tai vähemmän sellaista erottista fanipalvelua ja on tosi erilainen tunnelmaltaan. Tässä on myös esimerkiksi semmoista pussailua ja niinku muuta semmoista fyysistä läheisyyttä enemmän. Mutta tämän tarkoitus onkin olla vaan tuommoista höttöä, eikä mitään semmoista kovin vakavaa. Ja samanlaista sisältöä alkoi näkyä sitten myöhemmin muissakin sarjoissa, että esimerkiksi Railgunin animessa on se Kuroko, niin sitten se kutsuu sitä Misakaa Onesamaksi ja sitten se tekee kaikkensa, että se pääsee ahdistelemaan sitä seksuaalisesti. Ja tyttörakkausjutuista pitävien parissa mielipiteet tämmöisistä hahmoista eroo tosi paljon toisistaan. Mä nyt en itse kauheasti niistä välitä. Minä ymmärrän sen. Toinen aika merkittävä teos tässä Dengeki-kielehdessä oli tämmöinen iso franchise, jonka nimi on Love Live, joka on tuottanut sit mangaa ja lehtiartikkeleita ja konserttisarjoja ja 4/ animea ja useamman videopelin. Ja tosiaan aika moni lukija, ainakin lännessä, on kokenut, että tämä Love Live ja Love Live Sunshine on tämmöisiä niin kuin S-suhteita ylläpitäviä sarjoja. Näissä on semmoista juripanderointia jonkun verran, ja tämä artti on tällaista niin kuin vähän tämmöistä vihjailevaa. Ja tosiasia on myös se, että Love Liven maailmasta on oikeastaan poistettu kokonaan miehet, eli täällä ei ole siis vessoja ollenkaan muille kuin naisille. Ja tuolla näkyy myös toi naisten vessa, ja tuskin lukee vaan toiret, mutta se on vaan aina naisille. Ja tämä on ehkä vähän tyhmä esimerkki siitä, miten maailmanrakennusta ei pidä tehdä silloin, kun haluaa luoda semmoisen mukavan S-yhteiskunnan, koska kyllä niin kuin S-ympäristöön, tyttöjen ympäristöön niitä miehiäkin tarvitaan. Joo, että tämän Love Liven mangan ja ranobenhan on kirjoittanut sama henkilö kuin Strawberry Panikin, joten erityisesti niin kuin näiden versioiden semmoiselle homomaisuudelle on varmasti ihan syynsä. Että tämähän perustuu homososiaaliseen maailmaan, mutta ei tämä ole enää mitään tyttökulttuuria. Että tarkoituksena on vain edistää näiden hahmojen myyntiä. Joo, Love Livestä puuttuu tavallaan semmoinen tyttökulttuurivilpittömyys. Kun rytmipeli Bang Dreamista tuli esille, että Lisalla on pikkuveli, niin sitten täältä Bushiroadin perustajat kysyttiin, että voisiko mahdollisesti fanit suhtautua tähän sille negatiivisesti. Ja sitten tälle tyypille kävi vähän nolosti, koska se sanoi vieressä istuville seijuututöille, että laittakaa korvat kiinni. Ja sitten hän vastasi, että mieshahmot ei ole ongelma niin kauan, kun kyseessä on isä tai pikkuveli, jonka penis ei voi vielä jäykistyä. Ja sitten tämä tyyppi ei vaan tiennyt, että tämä oli suora lähetys, ja sitten se myöhemmin joutui pyytelemään näitä härskejä sanoja anteeksi. En tiedä, miksi, oliko se juttu sitten, että koska sanoi tämän sanan penis tai pippeli oikeastaan seijuututöjen vieressä. Mutta tästä keissistä tulee ihan hyvin ilmi, että mitä varten nämä teokset on sellaisia kuin ne on. Et mä oon itsekin kanssa just kyseenalaistan jollain tasolla nämä teokset, joissa tämä tyttöjen hyvien välien edellytys on se, että ne miehet ei vaan ole olemassa, ja sitten vasta ne voi omistaa elämänsä jollekin muulle asialle. Mutta tietty näin kaupallisiin teoksiin kannattaa aina suhtautua silleen, ei nyt kauhean vakavasti, eikä miettiä sitä asiaa liikaa. Ja ei sit mun mielestä ole mitään harmia, jos joku kokee Läpälöpön tai Pandorin jotenkin henkilökohtaisesti voimaannuttavana. Mutta näihin sarjoihin verrattuna Marimite oli hyvin erityinen, koska siinä sai olla myös enemmän tai vähemmän tärkeitä mieshahmoja. Ja silti niin tyttöhahmoilla oli läheisiä suhteita pääosin keskenään ja ylipäätään niin kuin oma identiteetti. Et eihän tässäkään nämä hahmot ole kauhean uhkaavia, nämä mieshahmot. Että toi Jukion Jumin pikkuveli ja tuosta Tsugurusta on todella epävarmaa, että onko se ollenkaan edes kiinnostunut naisista. Mutta esimerkiksi yksi niistä tytöistä rakastuu vähän vanhempaan mieheen ja sitten Satsiko kärsii miespelosta. Et näiden hahmojen olemassaolo jollain tasolla rikkoo sen sotaa edeltävän maailman, missä niitä miehiä ei vaan ollut. Ja tästä sarjan poikakoulusta on ihan oma spin-off Ranobensakin olemassa. Ja Marimiten jälkeen sitten tämä juurilehtien suosio nousi todella paljon ja semmoista kasuaalia tyttörakkautta alkoi näkyä yhä enemmän näistä miesten sarjoissa. Tämän, sen Ranoben kuvittajan piirtänyt nämä Jurisimain ja Jurihimen kannet myös. Vähän näistä miesten lähetyspiirretyistä. Eli tosiaan ennen Marimiten boomia tai just sen boomin
aikana tai alussa tämmöiset niin kuin otakujen lesbohommat oli tasoa Kannatsuki no Miko ja Yami to Boushi no Hontabibito, joissa lesbo- tai S-suhteet, tai ne kuvattiin ehkä semmoisena S-suhteina, mutta niistä puuttui, vaikka tuo on tuo Lilja, niin niistä puuttui kuitenkin semmoinen vilpittömyys, ja ne oli enemmän semmoista miehille suunnattua tirkistelyä ja semmoista niin kuin maskuliinisen fantasian toteuttamista. Marimiten jälkeen sitten tuli tämmöisiä sarjoja kuin vaikka Maria Holik tai Kashimashi, jotka taas niin kuin käsittelee tätä S-teemaa vähän eri tavalla, eli ne siirtää mieshahmon tytön rooliin sinne kouluun, sinne S-suhteiden paratiisiin. Mutta näissäkin erona on tosiaan S-suhteisiin se, että nämä on semmoista niinku tirkistelyä. Tietenkin tämmöisissä sarjoissa päästään lähemmäs sitä tyttöä kuin tämmöisissä sarjoissa, jossa se tyttö on vaan semmoinen niinku katsottava kohde. Mutta jos näitä sarjoja yrittää miettiä silleen S-klassiin sopivina tai tyttösuhteisiin sopivana kivana jatkumona, niin mä oon ehkä sitä mieltä, että ei kiitos. Toisaalta tämmöisten sarjojen tekeminen on mahdollistanut myös sit sen, että tyttösuhteita käsitellään ihan kivallakin tavalla animessa ja mangassa. Aoihana ja Sasamekin koto on tosi kivoja esimerkkejä tämmöisistä tyttörakkaussarjoista, jotka käsittelee tämmöistä kouluelämää ja normaalia elämää. Ja sitten taas Simone, joka vaikuttaa vähän tämmöisen tissiperse Panderonilla kuvankin perusteella, niin on oikeasti tosi kypsä sarja siitä, että miten tytöt kokee tunteita ja miten tytöt kasvaa aikuisiksi ja miten tytöt sitten haluaa käsitellä omaa seksuaalisuuttaan. Ja ton Noerun, mikä se on ton pinkihyksen nimi, oli Johanna? Mikä? Neverilin ja Aeron suhde on tosi tommonen S-class-suhde, että lopussa ne tanssii läpi aikojen yhdessä, niin kuin kunnon S-class-suhteessa pitäisikin tehdä. Tyttöjen välisten suhteiden kehittyminen animessa ja mangassa on jotenkin mahdollistanut sen, että S-suhteita ja lesbosuhteita voidaan myös kritisoida, joka on tosi arvokasta sille, että miten tämä koko genre elää ja muuttuu. Joo, eli esimerkiksi tässä Ikuharan Jurikuma Arasissa on tämmöistä kritiikkiä siitä, että miten nämä, tai niin kuin kritiikkiä tätä S-suhteita kohtaan ja sitten tätä lesboidentiteetin kieltämistä kohtaan. Et niin kuin tässä on tälle ohjaajalle tutun symboliikan kautta lesboille kaksi eri vaihtoehtoa. Toinen on se lesbovihamielinen S-kankeen kouluympäristö, ja toinen on siis se semmoisten mieskarhujen hyväksymä semmoinen superseksuaalisoitu maailma, eli se life sex ja life beauty ja life cool, jos muistin oikein. Tämä voi olla Utenan ja Pingurumun jälkeen vähän semmoinen pettymys ihmisille, en yhtään ihmettele, mutta kyllä tämä mun mielestä on niinku semmoinen lesbosarja, joka pystyy katsomaan sitä aihetta kriittisesti ja vähän diipimmällä tasolla. Tästä on myös kolmelta tänään Puusepässä luento, että sinne vaan sitten katsomaan, jos asia kiinnostaa. Flip-flappersin yhdessä jaksossa ne päähenkilöt kokonaan ja papika päätyy hienostuneeseen tyttökouluun, jossa sitten juodaan joka päivä teetä ja pidetään toisista kädestä ja nukutaan yhdessä, niin kuin siinä S-genressä aina tehtiin. Ja kokonaan aluksi silleen, että joo, tämä on tosi kivaa, mutta sitten tämä jakso esitetään tämmöisen kauhugenren muodossa ja noilla koulun muilla tytöillä on tuommoiset pelottavat kummitusnaamat ja sitten ne vaan sanoo gokigen joo semmoisella epämääräisellä mölinällä. Ja sitten kokonaan kohta huomaa, että se tuntee olonsa tosi epämukavaksi, koska ne on jumissa semmoisessa ikuisessa S-loopissa, mutta sitten maailmasta pakeneminen, eli semmoisen vakavamman romanssin toivominen ei onnistukaan niin helposti, että pitäisi vaan olla ikuisesti siellä juomasta teetä, mutta ei saisi tehdä mitään muuta. Tämä on tämmöistä niinku kritiikkiä fantasian keinoin. Mun viime tai toisessa vuoden lempisarjassani Himotehausissa käsitellään S-suhteita ja jurisuhteita tai GL-suhteita vähän ehkä realistisemmin ja jopa inhorealistisesti. Tämä jakso alkaa sillä, että nämä hahmot rupeaa pelaamaan tämmöistä Jyri-Jyri-JNC-geemua, eli perustuu Game of Lifeen, jossa ne sitten elää kaikki tämmöisiä nuoruusiän S-class-kokemuksia. Ja sitten pelin edetessä ne päätyy tämmöiselle niin kuin aikuislaudalle, eli ne pääsee ihan Jyri-Jyri-Lifeen, jossa ne sitten joutuu kokemaan paineita, joita lesbopariskunta kokee esimerkiksi Japanissa. Tuo kuvalaatu on pikkusen huono, toi PowerPointin mediatyökalu ei oikein tykännyt mun resoluutiosta, mutta ehkä te pystytte katsomaan tämän. Tämä on ehkä noin minuutin pätkä. Aha.
Maija-sa, miso shiru tsukutte kureru kashira? Takio-sa, kappuru seritsu! Tsugi wa ijū chansu no hantei da ne! Nana ga dereba ii n deshitakke? Nanta ka desou na ki ga suru wa. Sugoi, hontou ni deta! Iya, zettai jikan tometa deshou! Ruuretto no tomarikata hen datta mon! 法律的に同性婚が認められている国で、めでたく結婚式を挙げる。幸せすぎて、一回休み。役所に婚姻届を提出するも、日本国憲法の両性の合意の壁に阻まれてしまう。ショックで一回休み。ヨーロッパ最大のプライドパレードに参加。大きな充実感を得ながら一回休み。偏見の強い大家さんが多くて、なかなか一緒に住む家を借りられない。 Olihan tuo ihan niin kuin realistinen kuvaus siitä, miten maailma ei vieläkään ole valmis, vaan tämmöiset niin kuin S-suhteet ja naisten väliset rakkaussuhteet on aika vaikea aihe Japanissa, ja ei Japanin hallitus niitä sillä samalla tavalla tue kuin vaikka Suomessa. Ei Suomikaan tietenkään täydellinen ole, mutta on tällaisia varmaan jonkun verran paremmin kuin siellä päin maailmaa. Joo, Himotehauso ja hauska satiirisarja, katsokaa jos et ole kattonut. Mutta kritiikin vastapuolena on sitten nämä naisparit, joita anime ja manga ainakin enemmän tai vähemmän etenevissä määrin esittää semmoisina realistisina. Ja se kuvaus semmoisesta koulutyttöromansseista on laajentunut myös aikuisiin naisiin. Että vaikka ne S-suhteet tosiaan saatto toisille olla harjoittelua heterosuhteita varten, tai muuten vain semmoista hauskanpitoa, niin nykyisin kuvataan myös sellaisia naispareja, jotka on tutustunut nuorena ja päätynyt aikuisuudessa saman katon alle. Et esimerkiksi tässä viime vuonna tulleessa Yagate Kimini Narussa nämä aikuiset sivuhahmot elää naisparina, ja se toimii hyvänä kontrastina nuoremmalle hahmolle, jonka S-suhde tyttökoulussa päättyy, koska se toinen tyttö kyllästyy on silleen, että ei me olla näitä kakaroita, että tämä oli vaan tämmöinen vaihe. Ja sitten se oli musta tosi kivasti tehty siinä. Ja se on tosi kiva, kun tosiaan Yagate Kimini Narussa on sitten tämä pääpari, joka on lukiolaispari, niin heille tulee vähän niin kuin toivoa tämän kautta, että heilläkin on mahdollisuuksia elää yhteiskunnassa, koska näillä vähän vanhemmillakin naisilla on mahdollisuus siihen. Mun mielestä tyttösuhteet, jotka on lähtenyt S-suhteista ja jotka on muuttunut ihan aidoiksi LGBT-suhteiksi, voi ainakin animessa verrattain hyvin. Välttämättä Japani ei ole valmis vielä tälle, mutta fiktiossa näitä käsitellään tosi kivalla tavalla ja kehittyneellä tavalla. Ja näitä on kuvattu, siis näitä suhteita kuvataan kivalla tavalla vilpittömästi ja semmoisia niin kivoina ja positiivisina asioina. Ne ei enää pääty semmoiseen niin kill your gaze loppuun tai siihen, että jompikumpi vaan niin kuin häipyy tai muuttaa nunnaksi, vaan niille annetaan mahdollisuuksia kehittyä normaaleiksi ihmissuhteiksi. Joo, et ei mun mielestä joku Sakura Trek tai Citrus, mitkä näkyy tuossa kuvassa, ei ehkä ollut mitään tarinan ja hahmokerronnan helmiä. Mutta sitten toisaalta tuo Yagakimi oli tosi kiva romanssisarja, ja sitten mä olin silleen, että tätä minä olen odottanut nyt vuosia. Ja mä uskon, että näitä hahmoja tullaan näkemään yhä enemmän sarjoissa, joissa ne hahmot ei vaan ole jossain omassa ulottuvuudessaan erillään muista ihmisistä. Musta tuntuu, että ainakin Nobuko Yoshia olisi ylpeä siitä, että mihin fiktio Japanissa on päätynyt. Se ei ole enää pelkkää tyttöjen kulttuuria S-suhteista, vaan se on kulttuuria ihan kaikille meille, ja me voidaan ymmärtää sitä hyvin. Se on meidän luennon tavallaan summaus, eli me yritettiin nyt niin kuin jotenkin sille aikajanastaa tämä meidän luennon pointit. Eli S-kankeetarinat silloin 1900-luvun alussa on tämä niin kuin lähtöpiste tosi monelle ilmiölle, mitä me tällä hetkellä kulutetaan. Eli niiden perusteella ja niiden lehtien perusteella, joissa näitä S-kankeisuhteita on käsitelty, on luotu shoujo-mangaa. Samalla tavalla S-kankeetarinat ja ihan shoujo-manga on vaikuttanut BL-suhteiden syntymiseen tosi vahvasti. Ja sitten taas tämä niinku suora jatkumo on se, että shoujo-mangasta on syntynyt S-kankei-jutut, jotka on edelleenkin animessa ja mangassa, ja myös ihan oikea tyttörakkausmanga, jota varsinkin lännessä julkaistaan aika paljon. Meillä on vielä yksi tämän jälkeen, eli lähdeluettelo, mutta kiitämme tästä ohjelmasta. Voidaan ottaa pari kysymystä lähdeluetteloaikalla, meillä on noin 50 sekuntia aikaa. Muistakaa pistää palautetta ohjelmaan, muistakaa laittaa hashtagillä esudesu. Palautetta me luetaan kaikki ja ollaan kaikesta hirveän kiitollisia.
Joo, kiitos minunkin puolesta. Hyvää loppukonia kaikille. Kiitos. Kun tuli kysymys slaideista, mä voin pistää ne Twitteriin. Nikki oli hotti pion, niin sinne tulee. Kiitos.